Tiedän, että ollut tilat on karmita, mut ei sun tarvi ku uuesti harkita. Mulla ullakolla pimeksiä armeija, seuraamukset karmita, tuottava harmeja. Taukomatta tauoton nakka, hakka sua päähän, järki mene jäähän. Rupet asioita valitse, mitä ettees oikeesti tarvitse. Kannattaa ruveta harkitte, missä on järkeä, esipano sydäntä särkeä. Oot mulle tärkeä, vaikka ainoa ajatus on se, et missä on se seuraava pajatus. Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Aivottu puoli on, aivottu puoli. Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Aivottu puoli on, aivottu puoli. Elämä katala vuoristorata, joka koittaa vaan ottaa takaa. Mut meitsiä prakkaa, todellakaan on se tieno on kuumin. Motherfucka, ei se tarkoita, että on tuhma poika. Jos mulla on synkkiä fantasioita, levyyhtiö ei rahoita. Syytä kysyt huonolta elämäntavoilta, vasta sä kysyn kaljalavolta. Voiko tästä mestasta ollenkaan karata? Enpä tiedä. Todellakaan. Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Aivottu puoli. Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Mikä sun puoli on? Aivottu puoli.